Teemu Nurmi, nyt voidaan varmaan sanoa, niin kuin ihan sananmukaisesti, äijä on palannut takas kotiin. No juuri näin, että ihan kiva on tulla ja hieno nähdä, että tänne oli tullut paljon kanssa jengiä paikan päältä. Niin, tosi paljon tuli porukkaa, niin kuinka lämmitti mieltä? No just niin, tosi hienoa, että on kiva tulla, kun täällä on paljon jengiä ja huomaa, että arvostetaan, niin hieno homma. Oli tosiaan nyt pitkään Lukossa, muistaakseni 7 vuotta ja nyt sitten takas kasvattaja seuraas, niin mitä Tappara sulle merkitsee? No kyllä se paljon merkitsee, että hienoa, kylmiä väreitä ja hienosti ne on vetänyt tuossa koko ajan, niin hieno kuulua nyt siihen osaksi. Millaisilla tavoitteilla sä lähdet tulevaan kauteen? No ei mitään, kyllä tässä itsekin koitetaan vielä kehittyä ja pistää kaikki peliin, niin varmaan hyvä tulee. Kiitos, kiitos Teemu ja tervetuloa takas kotiin. Joo, kiitti paljon. Valtteri Kemiläinen, hetki sitten julkistettiin sun sopimus Tapparaan, niin millä fiiliksi kirvesrintoihin? No erittäin hyvillä mieliä, että kuuluu kaupungista ja organisaatista pelkkää hyvää ja innolla odota ensi kautta. Niin, täällä pelaa varmaan sun entuudestakin tuttu muun muassa Aleksi Salonen, niin onko Sählä soitellut sulle mitään, että millainen joukko ja millainen kaupunki? Joo, kyllä me Sählän kanssa ollaan tuossa oltu yhteydessä, kun se on mestaruushumusta selvinnyt, niin kyllä se on pelkkää posia antanut, että ei ole mitään valittamista ollut, että innolla odotan ja mielenkiinnolla. Niin, oot tosiaan Keski-Suomesta, mutta nyt sitten tästä eteenpäin kirvesrinnoissa, niin millaisia ajatuksia se herättää, että nyt pelaat Tapparassa ja mitkä sun niin kuin henkilökohtaiset tavoitteet on? No, tietenkin hienoa pelata Tapparassa ja ensi kaudella iso haaste, että hallitsevana mestarina niin muut aina vähän nostaa heitä vastaan tasoonsa peleissä ja omista tavoitteista sen verran, että totta kai pyrin ottaa vielä yhden stepin lisää ja mahdollisesti jonain päivänä päästä maajoukkuepaitaa pukea päälle, että EHT-turnauksia ja muita, että siinä tavoitteita riittää. Kiitos Kemmo ja tervetuloa joukkoon. Kiitos.